Se on mitään pass. Mutta te olettekin uusi tuttavuus. Mikäs mies te olette? Tiedemies. Mutta herra tiedemies. Eiku vaan tervetuloa. Kuulkaas pappi. Minä olen tullut edustamaan järkeä tänne teidän hihhunikerhoonne. Nyt on aika saada loppu tälle teidän satumaailmalle. Satumaailma? Satua ja valhetta kaikki. Maailman aivan liian kauan ollut kaikenlaisten lapsellisten ja mielettömien satujen peitossa. Nyt on vihdoin järjen aika ja minä olen tullut pistämään lopun jumaluskollenne. Vai niin? No mutta miksi sinä haluat sille lopun? Koska usko Jumalaan on idioottimaista, sama kuin uskoisin mihin tahansa satuolentoon. Ja kaikkihan sen nyt tietävät, että ei tuolla pilvien päällä kukaan valkopartainen ukko istuskele ja kalastele lintuja. Mutta herra tiedemies. Te kyllä nyt ajatte sekoittaa Jumalan johonkin muinaisen mytologian Jumalaa. Esim. Vaikka Zeukseen, joka tosiaan oman tarunsa mukaan asui tämän universumin sisällä Olympusvuorella ja sieltä sitten vuoren päältä nakkeli niitä salamia aina kun vähän vihastui. En minä mitään sekoita. Sellaiseenhan te tyhmät uskovaiset uskotte. Juu, kato, ei Jumala ole sellainen lainkaan. Vai mitä, Zeus? Juu, näin se vain on. Minä ja Jumala painitaan ihan eri liigoissa. Kävi katso silmiin, kun tuossa samalla tavalla kuin te siinä pastorin kanssa keskustelette, että minulle selvisi, että minä olen vain epäjumala. Oliko tuo? Joo, herra Zeus. Joo, katsos. Hän on meillä täällä vähän akuutissa sieluhoidossa. Zeukselle selvisi ontologisesti vähän rankkoja asioita itsestään, mutta ei sen väliä. Koska tosiaan teillä, herra tiedemies, on selvästikin aivan väärä käsitys siitä, mikä ja kuka Jumala on. No mikä muu se on kuin satuolento, kuten joulupukki, johon vain lapset uskovat? Eli usko Jumalaan on lapsellista? Totta kai on. No, jos se on lapsellista, niin kertokepa herra tiedemies, että oletteko ikinä törmännyt ihmiseen, joka on aikuisena voinut uskomaan joulupukkiin? No en tietenkään. Yksikään aikuinen ei lankeaisi moiseen harhaan. No, oletko koskaan törmännyt ihmiseen, joka on aikuisena voinut uskomaan Jumalaan? Eli ehkä se ei olekaan pelkästään lasten hommaa. No, ei ehkä kirjaimellisesti lasten, mutta lasten aivoisten hommaa. Niin, että kaikki Jumalaa uskovat ovat idiootteja. No sehän on selvää. No, tiedätte varmaan Suomen presidentin. No hän on kyllä kova jätkä. Osaa hommansa, hyvä presidentti. Fiksukin jopa. No kai sitä tarvii hiukan sitä älliä olla, että pääsee siihen asemaan, toisin kuin tuohon. No, kai te tiedätte, että hän toivottaa Jumalan siunausta uuden vuoden puheessaan. Pyhä tiede sentään, mitä te sanoitte? Kyllä. Monen monta poliitikkoa uskoo Jumalaa ja hyvä sentään johtaa tätä maata. Mutta eihän politiikkoihin voi luottaa. Jahas. Eli pyydetään todisteita, mutta kiistetään ne samoin tien, kun niitä saadaan taktiikkaa. Ymmärrän. Mutta no, jatketaan silti. Monet muusikot, näyttelijät, taiteilijat, maalarit, kaikki nämä, niin, jotka on vaikuttanut ihmiskunnan historiaan mahtavilla teoksilla ja ammattitaidollaan, niin ovat uskoneet Jumalaan. Taiteilijat ovat taiteilijoita. Oletko käynyt viime aikoina Kiasmassa? No, entäs sellaiset herrasmiehet kuten Galileo, Newton, Kepler? Tieteen jättiläiset, suurmiehet. Mitä heistä? No, he kaikki usko Jumalaan. Newton hyvänen aika kirjoitti ylistyksiä ja kiitoksia Jumalalle omissa teoksissaan. Kuules pappi, heidän oli pakko uskoa. Muuten heidät olisi tapettu.
No, itse asiassa se ei mennyt kyllä ihan noin. Tuollainen käsitys keskiajan kirkosta ja yleensäkin toki kirkon ja tieteen suhteesta, niin on aika lailla myyttiä. Puhasta myyttiä, joka perustuu 2 kirjailijan teoksiin, jotka on täynnä historiallisia virheitä, valheita ja puhasta propagandaa. Mutta siitä toista. Palatakseni asiaan Nobelin palkinto. Olet varmaan kuullut semmosesta. Mikä on sun mielestä tärkein Nobelin palkinto? No fysiikan totta kai. Se menee kaikkein viisaimmille. No tiesittekö, että viimeisen 100 vuoden aikana sen ovat saaneet sekä ateistit että uskovaiset? Jahas. Kyllä. Joten ehkäpä me voitais todeta, että ehkä se usko Jumalaa ei ole pelkästään idioottien hommaa, vaan kenties jopa älykkäiden. No, mutta en edelleen ymmärrä, kuinka kaikkein viisaimmat voivat uskoa satuolentoon. No, ei he uskokaan. Katsos, käsityksessä on oikeesti ihan täysin virheellinen Jumalasta. Siinä olet oikeassa, että Zeukset, Thorit ynnä muut, ne on harhaa, epäjumala ja valetta. Joo, aivan totta. Ennen vanhaa toki heille oli oma paikkansa. Ihmiset kun ei tajunnut, että mistä ne salamat oikein syntyy ja mistä se ukkosen ääni kuuluu, että miksi se kuuluu, niin oli helppo ajatella, että no, siellähän se joku Jumala viskoo salamia tai ajelee jollain kärryllä tuolla pilvien päältä ja siitähän se äänikin tulloo. Mutta totisesti, mitäs semmoiselle Jumalalle käykään, kun tiede kehittyy? He häviävät. Aivan totta. Ja niin pitääkin. Silloin kun me tieteellä osataan selittää, miten ne salamat ynnä muut syntyy, niin Thori ynnä muiden täytyykin hävitä. Se on justiinsa niin. Ja siksi ne, jotka uskoo semmosia epäjumalle, niin on kyllä, no ne on idiootteja. Ihan täysiä idiootteja. Me voin kuitenkin konkreettisesti tutkia, lentää tuonne pilviin vaikka ja katsoa, että no ei sillä pilvien päällä ketään. Me voidaan satelliitilla katsoa kaikki vuoret, tunturitkin läpi, että onko siellä jotakin Zeusta tai joulupukkia. Mutta tiedätkö, Raamattu ei ole koskaan opettanut, että Jumala olisi tällainen. Raamattu ei missään vaiheessa sano, että Jumala olisi tämän luomakunnan sisäinen olento. Vaan Jumala on kaiken luoja. Hän on kaiken alku, kaikki valtias, kaikki tietävä, ikuinen. Hän ei asu tuolla jossakin pilven päällä heittelemässä mitään salamoita, vaan Jumala on luonut koko tämän systeemi, jossa ne salamatkin syntyy luonnollisen prosessin kautta. Sikshän se kuuluisa neuvostoliittolainen kosmonauttikin Juri Gagarin saattoi sanoa käydessä avaruudessa, että en nähnyt Jumalaa. Hän tietenkin luuli todistaneensa, että Jumalaa ei ole, mutta ei Juri todistanut mitään muuta kuin sen, mitä Raamattu on aina sanonut, että Jumala ei ole mikään satuolento, joka asuu pilven päällä. Ajattelepa tätä tietokonetta. Se on näyttö. Ajatellaanpa tätä tietokonetta ja jotakin ohjelmaa siinä. Jumala on niinku se koodaaja, joka on luonut sen koodin ja laittanut käyntiin. Hän ei ole se koodi, vaan se koodaaja. Mutta jos osaamme selittää, kuinka se koodi toimii, niin miksi tarvitsisimme häntä? Jumalaa ei tarvita, koska osaamme tieteellä selittää, kuinka maailma toimii. Edelleen sä ajattelet Jumalasta kuin Zeuksesta, että Jumala kun ei ole mikään aukkojen Jumala. Sellainen, että hän on sen asian takana, jota ei voi selittää. Sellainen Jumala totisesti katoaa, kun tiede kehittyy. Jumala on kaiken luoja. Tämä maailman ulkopuolinen olento. Hän ei mikään luonnollinen, vaan yliluonnollinen. Ja siksi tieteellä ei me voi päästä edes käsiksi häneen, koska tiede selittää vaan luonnollisia asioita, ei yliluonnollisia. Ja siksi niiden luonnollisten asioiden selittäminen, loogisesti se ei poista sitä yliluonnollista, eli Jumalaa. Otetaan taas tää tietokone esimerkiksi. Kuvittelepa joku IT-nörtti tulee tuolta paikalle, ehkä joku jopa yhtä viisas kuin sinä, ja purkaa tämän tietokoneen osiin. Purkaa sen pienempiin osiin, katsoo jokaisen komponentin erilleen tuohon pöydälle ja katsoo, että tuo menee tuohon, tuo virtapiuha tohon ja tuo piuha tohon ja tossa on tuo ja näin poispäin. Pienenkin mutteri se katsoo sitä myöten, että mihinkä se osa mennään. Ja osaa selittää ihan täydellisesti, että miten se
toimii. Että miksi se menee tohon ja mitenkä. Mutta poistaako se sitä tosiasiaa, että joku on keksinyt, tai toisin sanoen luonut sen tietokoneen? No eihän prosessin selitys poista keksiä siitä yhtälöstä. No sinäpä sen sanoit. Ja se tarkoittaa vaan sitä, että vaikka me osattais tieteellä selittää täydellisesti, kuinka kaikki tässä universumissa, tässä maailmassa toimii, niin se ei poista sitä mahdollisuutta, sitä tosiasiaa, että Jumala on kaiken luonut. Mekanismiselitys ei poista luojaa. No, mutta minä aina luulin, että tieteellä voi selittää kaiken. Ymmärrän, ja valitettavasti niin moni muukin luulee. Mutta tiedätkö, se on oikeastaan täysin ristiriitainen väite. No, itse tuo väite, että vain tieteellä voimme selittää kaiken, toisin sanoen, että vain tieteellä voimme saada tietoa, niin ei se ole itsessään tieteellinen väite. Mitä niin? No missä koeputkessa teit sen testin, joka antoi sulle ton tuloksen? Mikä oli se havainto, joka antoi sen sulle? No, eihän sitä millään kokeilla tehdäkään, se vain todetaan. Niinpä. Se on filosofinen väite, eikä tieteellinen väite. Ja siksi se sahaa oksansa alta pois. Se väittää, että vaan tieteellä voi saada tietoa, mutta koska se ei itse ole tieteellinen väite, niin se ei ole totta. Se ei elä oman standardinsa mukaan, se ei mittaa omalla mitalla. Sahaa siis oksansa alta pois ja on loogisesti, sisäisesti täysin ristiriitainen. Ja täten puhasta valetta. Ahaa. Eli tiede ei ole ainut asia, jolla voi saada tietoa. Monella muullakin tapaa voi saada tietoa. Ja oikeastaan kyllä se nyt maalaisjärkikin hyvänen aika sanoi, että ei nyt tiede ole ainut, jolla voi saada tietoa. Esimerkiksi. No tuppa mukaan. Miksi vesi kiehuu? No kuulehan, pappi. Lämpöä johtuu veteen. Ja lämmön myötä siihen tulee energiaa. Ja kun veden rakenneosat, eli vesimolekyylit, ottaa vastaan sen energian, niin ne alkavat liikkumaan sinne tänne. Ja lopulta, kun energiaa tulee tarpeeksi, liike muuttuu niin suureksi, että ne alkavat irtoilemaan toisistaan, ja siitä se havaitsemamme kiehuminen johtuu. No kyllä, sinänsä täydellinen vastaus, mutta ei. No, miten niin? Miksi se vesi sitten kiehuu? No, vesi kiehuu, koska haluan kupin teetä. Katsos, tiede ei voi vastata tällaisiin kysymyksiin. Mutta tärkein kysymys kuuluukin, että ovatko nämä kaksi vastausta ristiriidassa? No ei, ne ovat molemmat totta. Vastaavat vain eri kysymyksiin. Niinpä. Ja se on myös Jumalan ja tieteen välinen suhde. Ei ristiriidassa, vaan käsi kädessä. Älä hättäile, vaan istu tuossa mättällä ja ota nöyrimmät kiitokset vastaan siitä, jos jaksoit katsoa tänne asti. Mahtava suoritus. Tämä video oli ihan syntisen pitkä ja anteeksi tosi paljon siitä. Vain idiootti tekisi näin pitkän videon. Me luvataan, että seuraava video on vain muutama minuutin mittainen. Jos ei ole, niin tiedemies syö tämän salami kerralla. Siis miksi täällä on salamitanko? Eikä tämä ole edes kotimaista lihaa. Tämän videon tarkoitus oli tosiaan valottaa sitä faktaa, että Jumala ja tiede eivät ole ristiriidassa missään nimessä. Räikeän karrikoinnin tarkoitus tästä ateistisesta tiedemiehestä, joka ei siis tietenkään edusta kaikkia tiedemiehiä yleensä, oli tarjota vaan hyviä kysymyksiä tässä videossa. Semmoisia kysymyksiä, joihin mä itse kyllä on törmännyt tosi monesti ihan ripareilla ja sitten niiden viisaiden terassifilosofian parissa myös. Erittäin mielellään kuultaisi teidän mielipiteitä, että onko se Jumala ja tiede ristiriidassa, kyllä vai ei ja miksi? Ja että auttoiko tämä video yhtään tässä asiassa, että jääkö joku asia epäselväksi? Rohkeasti vaan sinne kommentoikaa ja kirjoitelkaa ja kysykää vapaasti kysymyksiä, että me kyllä yritetään vastata niihin ja tarjotaan myös hyviä
linkkejä viisaampiin videoihin, jos on tarvis. Jos haluat pysyä ajan tasalla näissä meidän videoissa, niin ei muuta kuin paina sitä tilausnappia ja klikkaa ilmoituksetkin pialle, niin saat aina uusimman ilmoituksen meidän videosta. Ja mäiskäse samalla sitä meidän tykkäysnappia. Ei muuta kuin ensi kertaan ja kiviä kenkään. Siis miksi joku laittaisi kiviä kenkään? Eihän siinä ole mitään järkeä. Kuule, mitä jos otattais kupposet teetä ja mä kertoisin sulle vähän taivaan isästä? Asuuko se pilven päällä? Ei asu. No, samahan se.